Moi, olen Frese Gustafsson TG-veneiden suunnittelija. Tänään olemme uudessa TG 6.1. TG 6.1 on reilu 6 metrin vene, rekisteröity 5 henkilöllä ja moottorisuositus on 60-80 hevosvoimaa. Jos suurin osa ajoista on 2 hengen kuormalla, kevytkuormalla, niin pärjää ihan mainiosta 60 hevosvoimaisella koneella, mutta jos välillä on enemmän henkilöä veneessä, niin silloin se 80 hevosvoima on oikea konevalinta. Näkyvin uudistus on, että nyt on myös tässä mallissa tullut liimatut lasit, kuten meillä on isommissa TG:ssä. Ulkokatto on madallettu ja se on sen takia, että nyt vene mahtuu paremmin pienien siltojen alta sekä myös jos haluaa säilyttää talvena kotona autotallissa. Valo on myös siinä siellä katton takaosaan, että sen ei vie korkeutta ja saa kipattua alas. Mutta ehkä isoin uudistus on tapahtunut veneen rungossa. Runkon nousulistot ja palteet on muutettu ja muokattu ja runkoon on myös lisätty äänieristettä. Tämä on sen takia, että saadaan miellyttävämpi ja parempi äänitason veneessä. Jos käymme läpi vähän venekeulasta, niin ihan keulassa meillä on LED-valot, mikä on lisävaruste. Sitä kyllä myydään suurin osa veneillä. Ne auttaa, jos joskus ajaa pimeässä, niin on valoja, mikä ei häikäise silmää ja haittaa ajoa. Ja samalla on myös noi kulkuvalot on myös laitettu tuohon keulaan, ettei ne myös häikäise. Keulaan saa myös irtiotettava keulatikas, jos haluaa mennä alas rantaan tai etenkin silloin, kun tulee rannasta ylös takaisin veneeseen. Se on myös lisävaruste ja sen otetaan pois käytön jälkeen laitetaan veneen säilytystilaan. Meillä on korkeat ja tukevat keulakaiteet, riittävästi leveyttä, että pääsee hyvin nousee rantaan, sopivasti jaettu korkeudet, kun astuu täältä, vaikka on vähän painavia kassia kädessä, niin pääsee helposti rantaan. Kaiteessa on 3 pisteen kiinnitys, mikä tekee ne tukevammat kuin normaalisti. Siellä on riittävän kokoiset knaapit kiinnitykseen ja keulassa on avonainen, helppokäytöinen köysiboksi, missä myös on vedenpoisto, eli vaikka köydet on märkeä, kun heittää sinne, niin vesi valuu pois ja ne kuivuu, kun tuulettuu hyvin. Etupenkissä on sitten isompaa säilytystilaa, mihin saa myöskin laitettua kaikki ekstra köydet ja leputtajat ja muuta. Se on varustelta kumitiivisteellä, että se olisi mahdollisimman vesitiivis. Veneen lattialla, penkeissä, astuinpinnassa, keulassa, sivukannella on hyvä liukaanestopinta. Se on rakenne, mikä ollaan itse tehty, eli siinä on hyvä kitkaa, mutta samalla pinnan pohjissa on kiiltävä pinta, jotta se on helppo puhdistaa, niin vene pysyy hyvän näköisenä vuodesta toiseen. Tämä meidän pienin malli on ollut suosittu sen takia just saaristolaisten käytössä, koska täällä on hyvä tila vähän kuljettaa sit tavaraa saaristoon ja pois sieltä. Hyvässä paikassa sivukaiteet. Hytissä on hyvä paikka ottaa kiinni, kun astuu pois veneestä laituriin.
leputtajat voit laittaa kiinni etukannesta, hyttikaiteesta ja takakaiteesta. Näin ollen saadaan leputtajat ihan just siinä paikkaan, missä tarvii laittaa. Meillä on hyttiin korkea ja isokokoinen etuovi, että se on helppo mennä sisään veneeseen. Sen takia tämä erikoinen ratkaisu täällä. Tässä on myös koko kattoon leveinen kattoluukku, lasikuituinen kattoluukku sen takia, että jos haluaa laittaa lisävalot katolle, niin ne pääsee valaisee sisään veneeseen, jos olisi lasiluukku. Niin sitten ne ei häikeisee pimeänä ajossa. Hytystä vielä sen verran, että hyvä näkyvyys, isot ikkunat hytyssä. Meillä on sivulla ja takana aavistuksen tummennettuja laseja, ettei tule niin lämmin kesällä, mutta kaikki 3 etulasia on täyskirkkaat just sen takia, että sillä tavalla näkyy parhaiten pimeässä. Kuten kaikissa muissa TG-veneissä, vakiovarusteena on aina molemmat tullasipyykkimet, mikä monessa hyttiveneessä on vasemmalla puolella lisävaruste. Se, mikä meillä on TG-veneessä erikoista ainoana venemalmistona, mitä me itse tehdään, on tämä rungon tuuletus. Meillä on kaikissa mallissa vastaava systeemi. Tässä veneessä tämä patovastapaine, mitä syntyy hytin edessä, työntää ilmaa sisään tästä köysiboksista ja sitä kautta se pääsee sisään runkorakenteisiin ja aina ajon aikana tuulettaa koko rungon veneen sisältä. Tällä tavalla kaikki kondenssivettä myös poistuu sieltä. Käytännössä tämä huomaa, että hyttissä on vähemmän kosteutta, kun on satekeli ja tavarat ei homettu säilytystilassa. Täällä on myös toinen raitisilma, mikä puhaltaa just ajon aikana sisään tänne kuljettajan ikkunalle, mikä auttaa sitten vähän, että ikkunat pysyy paremmin auki ajon aikana. Voi myös kosteuden takia pitää kattoluukku aavistuksen auki, jos on ihan kostea keli. Tämä lippa suojaa silti, ettei tule vesi sisään veneeseen kun ajaa. Ja myös kun on liukuovi takana, niin oven voi pitää pieni rako siinä takana, niin se parantaa tuuletus huomattavasti. Siellä on myös hytin takaosassa poistoilmareijät, mikä auttaa tämän kierton veneessä. TG-veneet on myös tunnettu siitä, että jälleenmyyntiarvo on todella korkea ja ne on myös helppo myydä tai antaa vaihtoon. Et me ei ikinä haettu ihan sitä viimeistä bling-blingiä, vaan käytännöllisiä ja kestäviä ratkaisuja. Nyt olemme sisällä täällä TG 6.1. Meillä on täällä 2 tuolit, sohva, missä mahtuu sitten istua matkustajat. Meillä on erittäin hyvä näkyvyys tässä, mahdollisimman kapeat kaikki nämä tolpat, pitkät ikkunat ja riittävästi korkeat. Kaikki istuu suunnilleen samalla korkeudella, eli myös tuosta takapenkistä näkee hyvin ulos. Seisomakorkeutta meillä on noin 180 tässä hytissä ja kattoluukussa vielä vähän lisää, vaikka se on kiinni. Veneessä on vakiona tässä sisällä hytyssä mattosarjaa. Se tekee veneen vähemmän liukkaan kun liikkuu tässä, mutta myös vaimentaa ääntä veneessä. Kuljettajapaikalla kaikki ohjauslaitteet on ergonomisesti sijoitettu.
Tässä on huomioitu, että myös pitempi kaveri mahtuu istumaan. Penkki on kiskoilla siirrettävissä eteenpäin ja taaksepäin. Ja jalkatila on riittävästi myös, vaikka on reilusti pituutta. Jalkatilassa on 2 eri tasot, jossa on pitempi tai lyhyempi. Ikkunan yläpuolella katossa meillä on mittaristo. Siellä on kierroslukumittari, trimmimittari ja polttoainemittari. Veneessä on myös 12 voltin ulosotto ja USB. Kuljettajapenkin alla on yksi iso lokero. Kartturipaikalla meillä on myös pulpeetti, missä on hyvä kahva pitää kiinni ajon aikana. Ja pulpeetissa on myös pari säilytystilaa, pieniä lokeroita ja mukitelineet. Kartturinikkojen yläpuolella on pieni lokero, mihin saa esimerkiksi säilytettyä aurinkolasin, suojakotelot ja kännykkälatureita. Myös kartturipuolella on samanlainen penkki kuin kuljettajapuolella ja hyvä tila jaloille. Säilytystila on yksi iso, todella iso kokoinen säilytyssisa veneen vasemmalla puolella sivupenkissä. Ja koska meille TG-veneessä ei ole sisälaatikoita penkissä, niin meillä on enemmän tilaa kuin kilpailijoita. Tämä säilytystila on sekä korkea että leveä ja 1,5 metriä pitkä. Oikealla puolella on avoinainen penkki. Siinä ei tarvi kansi nostaa pois, tyynisarja nostaa pois, että pääsee käsiksi. Sinne voi sivulta työntää vaan suoraan sisään reput tai laukut. Veneen katossa on sisävalo vakiona. Jos käydään lisävarusteet läpi, niin ensimmäisenä lisävarustena meillä on 9-tuumainen plotteri. Sitten tähän veneeseen saa myös petaussarjaa. Pystyy 2 henkilöä tilapäisesti nukkuu veneessä poikittain. Ja myös jos käyttää sitten myöhään syksynä venettä tai keväällä kun on kylmää, niin on myös nyt sitten saatava Webasto lämmittimen. Niin sitten saa lämpöä veneeseen ja pystyy pitää kosteuden vielä paremmin pois veneestä. Nyt olemme täällä takakannella. Katosta jo puhuttiin, että tämä oli madallettu ja valo siirretty tänne taakse, että nyt saa sitten ihan mahdollisimman matalaksi, jos tarvii sisään autotalliin tai sillan alle. Takakannessa on hyvin tilaa liikkua, ankkuroida tai rantautuessa. Täällä on yksi istuinpaikka säilytyslaatikon päällä. Siellä on riittävästi tilaa säilyttää ankkuri ja vähän leputtajia. Samassa tilassa on myös polttoainesuodattimen polttoaineen täyttöön täällä helposti sivukannella. Ja akku on omassa säilytysluukussa tällä puolella. Erikoisin varmasti takakannella on meidän takaovi. Tää on melkein puolet seinästä, reilu kokoinen. Ja me käytetään valmiita takaovia. Meillä oli aiemmassa mallissa 15-20 vuotta sitten, mutta ne ei ole mun mielestä riittävän hyviä, niin me ollaan rakennettu ihan oma versio tästä ovesta.
erikoisinta, tässä on monta seikkaa tässä ovessa, mutta yksi isoin ja tärkeä meillä on ainakin se, että tämä meidän ovi on ensinnäkin täysin vesitiivis ja toisaalta se ei jääty myöhään syksyllä tai aikaisin keväällä, jos ajaa miinusasteella. Syy siihen on, että yläkisko on suojattu tässä katon alla ja myös oven alla ja alakisko on käännetty nurin päin verrattuna normaali oven. Eli nyt tämä U-aukko on alapuolella, niin missä se liukkuu se ovi, niin siinä ei ikinä pääse luntaa tai vettä jäätymään, että se ei tulisi auki, jos on kylmää. Ja toisaalta myös se ei kerää hiekkaa ja likaa eikä kulu. Tämä ovi myös toimii hyvin ja luistaa helposti vielä monen vuoden jälkeen. Tiivisteenä meillä on täällä molemmissa reunoissa ulkotiiviste. Sen sisällä koko oven ympäri on toinen tiiviste, eli tuplatiivistellä. Oven rakenne on kiilamainen. Tällä puolella on nyt rako, mutta kun se ove työnnetään kiinni, niin tässä rupeaa jo kiilaa kiinni tiivisteisiin. Ja tässä lopussa se on sitten todella kiinni tiivisteessä, että se on ilmatiivis. Kun sen ojaa siinä kumitiivistiin, niin se myös vaimentaa, ettei kolise aallossa ja toisaalta myös vaimentaa moottorin äänet, kun se on siellä kumitiivistössä kiinni ja ottaa sen äänen energian pois sieltä. Takakannessa on myös hyvät kaiteet, kuten muissa paikoissa. Meillä on täällä ylhäällä. Helposti nämä kaiteet, ne pitää mun mielestä aina olla just siellä käden korkeudessa, että jos sitten myöhään syksyllä kun liikkuu yksin veneessä, niin on tärkeää, että heti on paikka ostaa kiinni, jos kompastuu tai liukastuu tai jotain, niin se lisää turvallisuutta. Ja tietysti myös kun on nämä meidän veneet yhteisveneitä, niin lapset liikkuu mukana veneessä, niin on tärkeää, että on kaiteet sitten ympäri venettä, että suojaa, että ne ei putoa veteen tai kiipeä sitten aitaan. Kaikissa tiegeissä on aina vakio trimmitasot. Ja ne on myös tässä mallissa tietysti. Ne on tärkeä ominaisuus hyttyveneessä, että sellaista hyttyvenettä ei löyty, missä ei olisi silloin tällään tarvetta niitä trimmitasoja käyttää, niin ne on mun mielestä ihan pakollinen varustus. Toisaalta myös TG-veneen runkorakenne on sellainen, että kun ajaa isommassa aallossa ja varsinkin nyt kun puhutaan vasta-aallossa, niin silloin myös trimmilevillä painetaan keula alas, että meno rauhoittuu. Tällä systeemillä, että meillä on kantava perä veneessä, mutta myös riittävästi kantava iso keula edessä. TG-veneessä keula on vesilinjan alapuolella aika terävää, mutta sitten vesilinjan yläpuolella on riittävästi volyymi, että pystyy sitten käyttämään trimmitasoja aallossa, painaa keula alas ja sillä tavalla meno rauhoittuu ja pystyy myös ajaa sitten, jos on kovempaa keli, niin ei löytyy sellaista vauhtia, että se jää puoliliukkuun ja pystyyn. Et liukukynnys trimmitasojen käyttäessä ei ole olemassa. Et aina voi ajaa sitten kelin vaatiessa vaikka 10 solmua, 12 solmua, 14 solmua, 16 solmua, että se vauhti, mikä on sopiva siihen päivään keliin. Niin sen takia ne on mun mielestä pakollisia yhteisveneessä. Tässä on lyhyt kerrottu veneestä. Ei muuta kuin käy meidän jälleenmyyjän luona katsomassa lisää näitä veneitä.
He auttavat teitä tutustumaan veneisiin ja voit heidän kanssa sopia mahdollisesta koeajosta. Infoa veneistä ja jälleenmyyjistä löydät tgboat.fi-sivustosta. Ei muuta kuin tervetuloa meidän jälleenmyyjille.